Sitten mä vaan niinku tulin tutustumaan tänne. Ja sitten toimisto vaan ilmoitus ja sieltä sitten lähti Kelaan ilmoitus ja se meni ihan hyvin. Et tota, mulla on aika pelastava työntekijä, tai työ oli tämä. Et tota, ei ollut mitään niinku aktiviteettia elämässä tai mitään. Niin. Se on kohta puolet ollut tosiaan.